Terve! Tällä ihan pieni tiedotusasiavideo. Sitä, että kun mä sain sen hemmetin Minecraftinkin toimimaan taas, niin mä ehkä teen viikonloppun tekkivideoita, koska kaikkihan tykkää tekkisistä. Vai? Jos katsokko, mä en oo pitkään aikaa päässyt mun tunnuksiin sisään minnekään Minecraft.net, mutta toivottavasti tekkit hyväksy mun tunnukset. En ymmärrä minkä takia ei hyväksy. Niin. Jos saataisiin tekkittiin tehtyä, niin olisi ihan kiva. Tai jogboxi. Sitä meidän pitää tehdä. Jogbox. Okei. Jogboxi, jos saataisiin tehtyä, niin sit olisi hyvä. Jaa, mitäs muut meidän pitäisi tehdä? Niin, mä mietin, mitä muut meidän pitäisi tehdä. Eikä Skyblockia ollaan tekee multiplayeri. Jos joku haluaa vetää munkaan multiplayeri. Jonkun kava. Kunhan sulla on ei tarvitse olla edes Mine oikea versio. Kunhan sulla on Mine, jonkunlainen Mine. Niin, minä teen serveri. Tai jos sinä osaat, niin paremmin kuin minä, niin tee sinä. Tee siellä. Ja eli pistäkää kommenttia, jos joku teistä haluaa oikeesti niinku tehdä munkaan multiplayeri. Tai ilman vaikka kameroidenkin takana, jos haluatte. Minä olen ihan vapaa. Minua voitte pistää kommentteja, että hei, mä haluaisin pelata sunkaan multiplayeri. Ja mä sanoin, että selvä. Palataan sitten. Haluatko että me kuvata vai ei? Ja tietysti jos me kuvataan ja sulla on kanava, niin mä pistän sinun linkin sinne kuvaukseen ja selatti. Siinä oli osallistumisohjeet. Se, joka osallistuu ensimmäiseksi, voittaa palkinto. Se on että heittää sinut alas Skyblockin, alas Skyblockilta. Se on se palkinto. Okei, ja mä alan toi hulluksi. Joo, jo pistää minun tärkeäseen maailman, missä on minun hautausmaa, niin pistän sinne tässä lepää, no vaikka tai True Miner 13, jos semmonen on joku tyyppi. Niin. Mutta eli pistäkää kommenttia, jos haluatte jonkunkaan pelaa multiplayeri. Niin. Minua ei ole kauheasti muut tekemistä, kun pelaat multiplayeria. Jos mä teen sitä Minecraft-seikkailuakin, jos kiinnostaa katsoa. Eli tekkit se olisi nyt pääasia, että saatais hoidettua. Eli jos saatais tekkit, niin sit olisi kaikki hyvin. Tai sitten jogboxi. Molemmat kelpaa mulle. Melkein samat modit. Tekkit on vaan niinku käytetympi. Sitä pelataan enemmän. Mun mielestä jogbox on parempi. Jogbox rulaa. Siitä minä en käytä enää sitä vanhaa texturepackia, kun se oli jotenkin niin rumaa mun mielestä. Kaikki siinä oli niin rumaa. Enkä jaksanut tehdä sitä uudestaan, eli nykyään mä käytän Spax Pure BD Craftia. Jos joku ei tiedä sitä, niin käykää katsomassa Mr. Ponson Minecraft-video. Niin. Älkää käykää katsoa, kauhean traaginen epic fail. Joo. Eli siis tässä on nyt tämmöistä pientä tiedotusasiaa. Ja sitten toivottavasti joku teistä haluaa tehdä mun kanssa sitä multiplayeri, koska mulla on ihan helvetin tylsää Minecraftissa. Mä oon mennyt peli varmaan 15 kertaa läpi. Broileriin on vetänyt broilerimiehiä turpaa, makkaramiehet on tappanut kaikki Netherissä. Sinne lentävät uunit, niin nekin olen tappanut. Oon käynyt Nether Fortressissa, peittänyt kaikki spawnerit, luonut irongolemeita. Ja mennyt peli läpi ilman huijauskomentoja. Eli, no, unohtakaa se siitä. Okei. Joo, no, pistäkää sitten kommentti, jos haluatte siihen Mineen mukaan. Niin, Mine mukava. Joo. Kiitos, moi.